päätöksiä kestävän vesihuollon puolesta. Jahas, näistä kaikista palveluista huolehditaan meidänkin kunnassa. Ja sit olisi vielä tämä vesihuoltokin. Mutta meillähän on jo maailman puhtain vesi. Katsotaanpa, miltä vesihuollon syöveressä näyttää. Meidän kaikkien hananvääntäjien elämässä vesi on välttämätöntä ja tuntuu itsestään selvältä. Putken päässä väijyy kuitenkin useita uhkia. Vedenkäsittelylaitokset ovat peruskorjauksen tarpeessa ja vanhat putkistot rapistuvat. Ilmastonmuutoksen tuomat tulvat ja kuivuudet aiheuttavat jo ongelmia ja tulevaisuudessa häiriötilanteita voi olla yhä enemmän. Vesimaksuissa ei ole riittävästi huomioitu korjaustarpeita. Vesihuollon kunnosta huolehtiminen on suuri, mutta välttämätön investointi. Läntisessä Suomessa vesihuollon asioita ratkotaan yhteistuumin, jotta puhdasta vettä on tulevaisuudessakin käytettävissä ja uhkiin varaudutaan ennakoivasti. Uutta tekniikkaa hyödynnetään ympäristön suojelemiseen. On tärkeää, että vesihuolto tunnistetaan kriittisenä toimintona, josta huolehditaan vastuullisesti. Toimiva vesihuolto ja alueen kehittyminen ratkaistaan viime kädessä kunnan päätöksillä, jotka tukevat vesihuoltolaitosten kauaskantoisten suunnitelmien toteuttamista. Digitalisaation avulla vesihuollon toimintoja voidaan seurata reaaliaikaisesti ja automaattisesti. Alan koulutusta ja osaajia tarvitaan lisää. Myös lainsäädäntöä ja valvontaa kehitetään. Vesihuolto on meidän kaikkien yhteinen asia. Nyt on aika ryhtyä toimeen.